Pitää vaan kaunista suvea. Mä voisin vielä sataakin. Kesäpäiviä Kankasella jo. Menen tässä pikkuhiljaa kortteeria kohti. Katsokaa nyt. Keskellä kirkasta päivää, kun muut ovat ahkerassa työssä. On meno. Ei varanne istuskella suveen armaa helmos. Täytyy vähän kattella, minkälainen hymy sopii, jos sattuu likkoja vastaan. Meinaa yhtä hyvä oikeus mulla mennä Suomen maantietä kuin muillakin. Mennään Elias kotiopäin. Likka istu rannalla rapakiven päällä. Katteli elämäänsä maailmassa täällä. Pikkupojat tappelee ja isoppojat juo. Moottorit ne Viromalta pirtua tuo. Onnea vaan yksille ja kesää kaikille. Sillä lailla. Kyllä se on ikävä, että tuolla ne oleskelee kylän nuorison näkyvillä. Morjens, nyrkillä tapettavat. Morjens, morjens. Te ette pojat itse tiedä, kuinka onnellisia te olette. Teillä menee aina parempaa kohti. Mutta elkku menee alamäkeen. Tuohon ikään nähden elkku vanhenee. Ja vanhana ei jaksa ryypätä, eikä käydä naisillakaan. Mitä tekee semmoisella elämällä? Ei mitään. Te kattelette ihmeessä. Te ette tiedä, että elkku on vähän filosofi kanssa. Jahka minä saan sen mustan raamatun, niin elkku tietää vielä enemmän. Kuulkaa te pentinkulmalaiset, maahiset! Te luulette olevan elkkua parempia, kun teillä on torpat ja talot, ja kasvatatte niitä pelakuitanne. Mutta on tuleva aika, jolloin meidän Herramme sanoo, mitä teit sinä sielunpaimen siellä ajassa? Sotapappina sinä olit ja ahdistit köyhiä ihmisiä heidän pienistä iloistansa. Ja entäs sinä kansakouluopettaja, mitä sinä teit? Annokko sinä lapsille henkenvaloa? Ja paskat! Kivääri selässä sä hyppäsit kun puoli jauhone. Ja teille muille tullaan sanoon yhtä ja toista. Mutta sitten Herra ojentaa kätensä ja sanoo, katsokaas Kankaanpää Eliasta. Onko hän kylvänyt ja niittänyt ja koonnut aittoihin? Ei! Hän on kuin taivaan lintu. Elias, mene sä tonne Elias. Ja te muut menkää tonne. Siellä onkin vähän lämmintä, juu. Perkeleet! Älä nyt perkele, 20 on rahaa kanssa, juu, mitä siitä? En mä ikinä sillai. Se on kamalaa. Mä en kehtaa! No rahasta ei sun tarvitse, mene tuonne komeroon. Mä otan rahan porstuassa. Hei. Ota tosta, se on plantattua. Missä sä äsken olit? Huusissa. Et ollut. Olin niin. Älä helvetissä puhele mitään, mitä tiedät. Kato, ollaan sorron lapsia. Ankara on elontaisto. Jos sua huvittaa, saat pohjat ilma. Eikä. Minne sä meet? Kotio. Aurinko kultaa nurmen nukka, peltojen multa, huutaja kukka, sillä läpärkäs. Kittelis teijaa, perhoset leijaa. Kaunis kesälos. Terve. Terve. Jumala, mutta tiedäks mä kuolen tänäpä? No. Olet tullut kattoo lapsuuden leikkikunnat. Jotain semmoista. Olis tarkoitus käydä Koskelassa Kaarinan häissä. Mites se Akseli siellä oikein jakselee? No sen on kyllä askel lyhentynyt. Kyllä se niiden poikien jälkeen menee. Niin. No, on siellä Juhani. Eikö sä oo joku vuorineuvoskin? Minä olen kunnallisneuvos. Ja sinä sitä vaan kuljet kaupalla edelleen. Mä olen varannut sitä kauppaneuvoksen arvonimeä.
Ostas muuto itävaltalainen tupakasytyti, saat halvalla tutun kauppaa alennusta. Minä en tarvitse tupakasytytintä. Olis saanut halvalla. Kato, elkku ei oo kiskuri. Täytyy säilyttää suhteet asiakkaisiin. No, terve taas. Terve. Ja hyviä aferoja vaan. Toivotaan, että kauppa käy. Hei. Terve. Kukas se oikein oli? Muuan mies. Olis saanut halvalla.